Morjesta morjesta, tervetuloa seuraamaan tätäkin videota. Joo, nyt alkaa viikonloppu, perjantai. Tässä täytyy vähän vielä pyörähtää Helsingissä ja Vantaalla ja sitten pääsee lähtee Jyväskylää kohti. Siellä olisi sitten vähän auton puunaamista. Kamo menee hoitoon Jyväskylässä ja huomenna olisi sitten Kalis Car Show, mihinkä tämä BMW menee sitten näytille. Niin, täytyy tää puunata nyt oikein nätiksi siistiksi, että päästään sitten näyttävänä näyttelyyn. Mutta lähdetäänpä pitemmittä lätinöitä liikenteeseen tästä ja sinne Jyväskylään. Äsken, että mullahan on tuossa Summer Bucket Listissä semmonen kohta, kun että käy Busburgerissa syömässä. Busburger on semmonen ilmeisesti koulubussin sisään jotenkin tehty ravintola, tai ne pöydät on ainakin siellä koulubussissa, ja on se amerikkalaistyylinen ravintola. Ja näytti olevan Savontiellä tuossa Lahdessa, niin me mennään nyt käymään Busburgerissa. Mä en tänään vielä syönyt mitään, niin käydään siinä pikkusen äpöstelemässä ja jatkellaan sitten Jyväskylään sen jälkeen. Aika makee. Wow. Tää on siisti. Tää on hauska paikka kyllä. Linja-auton sisään tehty ravintola. Taikka siis niinku se keittiö on muualla, mutta noi ruokapaikat on tossa niinku ton linja-auton sisällä, vanhan koulubussin sisällä, tommosen jenkkikoulubussin. Ihan hauska. Söin Trucker's Burgerin ateriaana aurinjuustodipillä ilman koleslauta ja hyvä oli. Täytyy kyllä suositella ja joskus tulee ehkä uudestaankin, tai siis tullekin uudestaan. Oli ihan hauska juttu. No niin, pieni aikahyppy eteenpäin. Kamo heitetty tuohon hoitajalleensa. Kamo ei voinut tietenkään ottaa sinne Kalikseen mukaan. Vähän hölmän näköistä, jos koira pyörisi näyttelyssä autossa. Muutenkin ei voi siellä kuumassa autossa sitten olla, jos tulee lämmin päivä ja näin. Ja ikkunat sitten ihan nenänjälkiä täynnä. Jos se täällä olisi. Niin. Mutta nyt minä eilen tuohon porukoille, äitille. Ja olisi tarkoitus olla siinä sitten yötä. Ja aamulla puunattu tää auto kuntoon. Herätä aikaisin ja ruveta puunailemaan. Ja sitten huomenna ajella Jyväskylään, napata siitä Lauri mukaan ja sitten ajellaan Kuopioon, käydään auto pesemässä siellä Kuopiossa. Näyttelyalueella sitten vielä vähän puunataan, että se on sitten viimeisen päälle hirvustava siisti siinä näyttelypaikalla. Niin mä oon ennen vielä oma auto ollut näyttelyssä, eikä tässä hirveän ylpeä voi itse olla, koska en mä tälle vielä kerinyt tekemään mitään muutoksia. Mutta niitä tullaan kyllä näkemään. Ihan herjalla pisti, en mä uskonut, että tää mihinkään näyttely edes kelpais vielä. Mutta niitä tullaan näkemään, miten tää auto muuttuu. Ja tullaan tekemään tänne kaiken näköistä. Muun muassa täältä löytyy tuolta iDrivesta, niin löytyy tuo televisio. Siihen viritellään digiboksi jossain vaiheessa. Sitten auksia tässä ei ole, niin se auksi johtosarjan tai sen, että sen saa tuohon toimimaan, niin sen mä oon tilannut. Kun multisimia ei varmaan enää saa, niin tää on tämmönen hieno puhelin, millä pystyy puhumaan privaatisti niin kuin auton liittymällä. Koska tähän autoahan pitäisi ottaa oma liittymä. Täällä on SIM-kortille paikka. Tästä tuosta ylös. Siellä on joku vanha SIM-kortti, mikä jää onkin. Se pitäisi
ottaa sinne oma SIM-kortti. Ja no katsotaan nyt mitenkä sen kanssa tehdään, ottaanko me oma liittymä tähän vai saisinko mä jotenkin multisimin mun omaan puhelimeen tänne. Multisimi olisi tietysti mukavampi, koska se voisi toimia handsfreenejä silleen, mutta sitten taas ei se nyt ole ongelma ottaa omaa liittymääkään tänne. Sitten taakse, tossa on toi keskikonsoli. Siihen mä vähän ajattelin, pitäisikö sinne tehdä joku tyyli lasi, joku jollekin viskilaseille tai jollekin tämmöisille paikat. Vai laittaisiko siihen rulettipöydän tai jotain, mitä siihen keksisi. Jotain hauskaa. Tai jotain näyttöä tai jotain. Nyt mä mietin, että jos se olisi tabletti, millä pystyisi sitten pelailemaan vaikka pokeria tai jotain, niin kuin, jos kiinteänä jotenkin siinä. Olisiko se hauskan näköinen tai jotain, mutta älä nyt katsoa, mitä siihen keksii. Mutta jatketaan niistä mietinnöistä ja toteutuksista myöhemmin. Ja huomenna lähdetään sitten sinne Kalikseen. Puunausta tässä Prokotten pihassa vielä. Sisältä putsailen toi ja sitten Kuopiossa putsataan sen ulkopuolelta. Ei kannata sitä vielä täällä Jyväskylässä lähteä pesemään ulkoa. Sotkentus kuitenkin. Mutta näin sitä pikkuhiljaa rupeaa näyttää. Näyttää ihan autolta. Ei vaan pyyhkiä vielä pinnat siitä. Ihan jees. No niin, nyt lähdetään ajelemaan Jyväskylään, käydään siellä Lauri hakemassa siitä kyytiä ja varmaan käydään jotain vanteidenpesuainetta ostamassa ja jotain ehkä millä vähän fiksaillaan tätä sitten vielä ennen kuin puunataan sitten vielä vähän ennen kuin näyttely alkaa. Niin, vanteissa on vähän sitä pölyä ja kaikkea paskaa, niin ne täytyy putsata. Putsataan vielä ennen kuin näyttely alkaa ja näin. Ja mä sitten enää tuossa uralla keksinyt tekemistäkään, mutta mä lähden nyt liikenteeseen. Joo, kohti Kalista. Tai siis kohti Jyväskylä ja sitten kohti Kalista. Mikä kirjautumiskoodi siinä on? 977. Tämän 32. Mikä eläin tän sun vanteessa on läpi? Jaa! Mitä helvettiä? Tässä on joku yökiitä ja päättänyt päivänsä sinne. Ah. Siis tää on näin helppo, me ei muuta kuin mulla oli valmiiksi ne pesut täällä. Me ei muuta kuin kirjautua tänne sisälle. Ja nyt mä ajan autoni tohon noin, se tunnistaa rekisterikilven ja se aloittaa pesun. Oh. Wow. Siistiä. Paskanen kilpilava tuo auto. Joka on ihan täysin palaa, kun ne ryskii. Niin on. RMJ7 on. Aika hyvän näköinen Audi. Aaaa! Tuo onkin semmoista jäppöjä ottanut kuvia aika paljon. Rothmans. Mikä tuo Clio on? Mitä? Mikä tuo kolmas on? Mä
Morjes. Monta teitä on? Kaksi on meitä. Hyvä. Niin on, minä annan vielä parran. Tuosta. Joo, kiitos. Eteenpäin se neuvoo sitten, miten te ette. Se on leivä homma. Joo. F-alue. Aha, tuo on vedetty tuolla. Very nice. Very
uudestaan lähteä. Lupaa vaan renkaille, kun eikä Pekki varmasta heille lähtenyt renkaan. Miten teki kaikki nuo kyllä kolme työllä teki toki pelin. Joo. Eli lisää pelin näissä on pelinlaata. Siihen pystyy valittamaan eri näitä. Niin se näkee moottoriyhässä tiedot tuohon näytön. BV666. Se oli itse saatana tuo kaveri. No niin. Voi voi voi. Ullatuus! Just se. Ullatuus. Ullatuus. Olisiko tuo tulla tuo paketti auto? Ei se. Henkula kiinni. Voisi se laittaa. Mikäs täällä kärryys? Oliko siinä vai mikä siinä oli? Mikäs täällä kärryys? Pääseekö siihen muuten ensimmäinen? En tiedä.
Siellähän se jo. Siinähän se huit. Jätkä Virno. Jape Audi. Tää vittua se osa. Tota suoraan. Onpas se kapee. Miks se on noin pieni? Onks se puolikas? Se on mutta oikeesti aika kapee tuo 3-luton. Mitä helvettiä? No on. Nyt tää tuntuu, että tää tulee metrin täältä ja varmaan sieltä toisen. Niin nee. Yli. No niin, pikku hyppy eteenpäin. Kaliksista tultiin pois. Mä menin mökille yöksi. Kamo haettu hoidosta ja nyt tuo lähiajelee sitten Tampereen kautta Espooseen. Mä teen nyt, mä en tiedä kumman videon mä teen ensin, mutta joka tapauksessa nyt tulee kaksi videoa. Toinen videoista on Kalis Karso, semmonen ihan nyt siellä mä niinku